Eli tänään on keskiviikko 24.6.1997 ja haastateltava on Alpo Roini. Tervetuloa. Kiitoksia. No niin, kerro ensiksi semmoista ihan alkujutut, että milloin ja missä olet syntynyt ja onko sun vanhemmin? Joo, mä olen syntynyt Hangossa siellä Suomen eteläkärjessä. Joo. 27.11.29, eli olin 10-vuotias, kun talvisota syttyi. Ja sen seurauksena sitten itänaapurit ottivat kotini. Muutimme Helsinkiin. Oikeastaan jo siellä lapsena kyllä kovasti kuuntelin, nimenomaan vaan kuuntelin iskelmämusiikkia. Se on aika huvittavaa. Aha. Eli oikein tavalliset suomalaiset humppaa vai? No en mä oikein osaa. Kai se oli enemmänkin tommosia hauskuja, Savonmuon Hilmaa ja tämän tyyppistä. Joo, joo. Tämän tyyppistä musaa se jollain lailla lasta vietti. Joo. Mutta sitten aloitettiin oikeastaan varsinaisesti, joo. Sodan aikana 1941 mä menin ressuun. Ja mulla oli luokkatovereena Mäyrämäen Pekka. Ja sitten myöskin sittemmin säveltäjänä tunnettu Osmo Linnemann. Joo. Ja silloin pari vuotta sen aloittamisen jälkeen niin Osmo rupesi harjoittelemaan Parviaisen laulukirjasta soittamista. Eli hän musiikinluokan pianoa rupesi kilkuttamaan. Ja Pekka ja minä taas sitten jostain syystä niin innostuimme tämmöisestä swing-musiikista. En tiedä syytä siihen. No, mutta jotenkin vaan kiinnosti. Näinhän se vaan alkoi. Joo. Ja mutta ei sitä niin kuin soitettu silloin vielä ollenkaan. Sitä ihan pelkkää kuuntelua. Ihan pelkkää kuuntelua, joo. Et soittaminen alkoi sitten vasta oikeastaan ihan jo sodan jälkeen. Mä muistan, että silloin mä pikkusen harrastin jo joskus 45-46. Ja 46 kävin Suomessa Pötte Wickman ensimmäisellä. Se oli ensimmäinen ruotsalainen orkesteri, joka Suomessa kävi. Joo. Ja se anto, niin se oli Arthur Österlundin bändi, niin se antoi sellaisen kovan sysäyksen, että siitä se sitten niin kuin ura aukeni. No, miten sä innostuit ensimmäisen kerran rummut ostamaan? Ei kuule, ei niitä ostettu, ne tehtiin. Ai sä teit itse? Eihän semmoisia saanut mistään. Niin ei varmaan siihen vaan käytiin Pekan kanssa tuolla teurastamolla ja sieltä saatiin, en nyt muista oliko sianrakkoja tai mitä isoja, mutta niitä ainakin, ne oli rummukalvoja. Että näin simppeliä ja yksinkertaista se oli, mutta kun ei mitään ollut, niin oltiin vähänkin tyytyväisiä. Sitten joku vanha symbaalin saattoi jostain divanista löytää. Mutta ei ollut mitään, ei yhtään mitään. Et se oli kyllä aika simppeliä todella. No miten sä päädyit rumpuihin? Oikeastaan me päädyimme molemmat, en mä tiedä. Kai se oli hänen vaikutustaan aika paljon. Kun Pekka aloitti rummussa, niin sinäkin sitten. Kaverina, niin tehdä samoin. Joo. No miten paljon sä silloin kun sä aloitit opettelemaan, niin paljon sä harjoittelit? Oliko sulla jotain opettajaa varsinaisesti? Mulla ei ollut mitään opettajaa, mutta levythän oli yksi tärkein opettaja. Ja sitten oli olemassa tämän ruotsalaisen rumpalin, josta mä mainitsin, joka oli täällä Östervallin kanssa, Åke Brandes, niin hänellä oli orkkajournaali muistaakseni. Mainosti oli tämmöinen rumpukurssia ja sen me tilattiin Ruotsista. Ja se oli niin kuin ensimmäiset, mitä näki kirjoitettua paperia. Joo. Näin siitä se niin kuin oikeastaan. Mitään muuta opetustahan en saanut. Ja sen mä opin kuitenkin siitä saamattomuudesta. Kun ei osannut opetusta, kun oma poika niin kuin innostui, vaikka varoitinkin, että älä vaan rumpuja pitäisi soittaa. Innoistui, niin mä niin sitten usutin hänet oilingille. Mä sanoin,
ja sitten Koskialla mä saan oppia, koska ei sitä ilman hyvää lukutaitoa, niin eihän siitä mitään tule. Se on sitä aina vaan harrastettu. Joo. Mm. Eli sun poika, se on kumpali myös. Ei oikeastaan enää ole. Kyllähän työ on vaatinut niin paljon, että ei edes enää voi harrastaa. Joo, ettei ole ammattimuusikko. Mutta odottaa sitä, että kun lapset kasvaa isoksi, niin voisi taas auttaa. Joo. No mikäs, muistatko mikä sun ensimmäinen keikka oli? Ja ketä soitti? Kuule, mä melkein luulisin, että se oli Ressussa joku tämmönen kouluvaisuussa. Joku tämmönen kouluhipa. Joo. Ja ketä siellä oli mukana, niin Marttisen Lasse oli vianossa jo. Sen mä muistan. Ja sitten sieltä taisi olla semmoinen kaveri kuin Geeri Mikkola, soitti tenoria, mutta en kyllä muista. Siellä sitten, ja ilmeisesti oli Henrikssonin Benon kitarassa, hän on kuollut myöskin. Et mä kuvittelisin, että näin olisi. Mutta minä vuonna tämä nyt sitten oli, niin sitä mä en kyllä me sanoa. Mä en me sanomaan. Joskus sodan jälkeen. Niin. Kun kävit vielä koulua. Kävin koulua, joo. Kyllä. No kävit sä koulun loppuun asti? Ei, mä lopetin 7. Aha. Koska sitten niin kun, mä niin kun kuvittelin, että musta tulisi ammattimuusikko ja olinkin jonkin aikaa tuolla kapakoissa soittelemassa ja totesin, että ei tää ole mulle sopivaa. Joo. Missä bändissä soitit sitten? Keiden muusikoiden kanssa? Ainakin mä muistan yhden bändin, oli tuolla silloisessa ravintola Seiskarissa. Se oli kai Harri Longströmin nimellä. Ja en mä oikeastaan siitä muista kuin yhden nimen, ja se oli Alpo-niminen basisti, olisiko on ollut virhaa. Tämä on ainoa, mitä mä muistan. Joo. Mä olin silloin tietenkin niin kauhean nuori, että ei ne vanhat papat mua sillä lailla kiinnosta. Eli sä olet suurin piirtein 17-vuotias siihen aikaan. Semmoinen 17-18. Joo. No mitä sä sitten rupesit koulun jälkeen tekemään? No sen jälkeen kun olit tämän muusikon ammattiin. Joo, siis tietenkin mä harrastin edelleen ja kävin keikolla siellä sun täällä. Ja sit mä menin Namukallen palvelukseen. Ensin nuorena työnjohtajana sitten ja siellähän mä tein sitten tätä makeisia eri tehtävissä. Niin, että kyllä Suomen kansa on mun ansiosta monta hammasta menettänyt. Mä tein sitä yli 40, melkein 42 vuotta. Joo. Sieltä mä sitten jäin eläkkeelle. Joo, että siellä mä sitten olin ja sitten menin 54 naimisiin ja lopetin tietenkin sitten soittamisenkin. Vai mä en varmaan tykännyt hirveästi. No en mä siitäkään, mutta ajattelin, että ei se nyt ole niin kivaa kuin on. Mutta meillä oli niin kauhean vähän fyrkkaa, että piti äänestää. Mä soitin sitten, mä en muista kuka silloin oli tuolla työnvälityksessä. Soitin hänelle ja kysyin, onko mitään paikkaa vapaana. Ja Innasen Mara soitti savolaisosakunnassa ja tämä oli ilmeisesti vuonna 1954. Mä kuuntelin. Joo, koska silloin meni naimisiin 54 tai 55 alussa. Ja Maran kanssa me sitten pyörittiin monen vuodet. Mutta Martti ei ollut silloin vielä tämmöinen Elsa-mies, vaan hän oli aivan siis ehdoton sminkku, että ei oikeastaan mikään mun musiikki kelvannut. Joo. Ja sitä me sitten kierrätiin tuolla Suomen lavoja. Niin talvisin soitettiin Helsingissä aika paljon, että just osakon
Joo, mutta oliko teillä kesäaikaa sitten kuitenkin tämmöisiä? Joo, silloin että... me pyörittiin tuolla maakunnassa. Joo. Muistatko se yhtään, mitä maksettiin silloin? Toi oli hyvä kysymys. Niin. Sehän oli satoja markkoja kuitenkin, koska, joo, koska siihen... erilainen tuo rahayksikkö. Joo. Olisiko ollut joku 300-400? Ei. En me sano, ei. Kyllä se oli. No, mutta tuntuuko se susta, että se oli tarpeeksi? Eihän se siihen omaan nähden ollut tarpeeksi. Niin. Ei missään tapauksessa. Mutta ilmeisesti, kun se oli kuitenkin harrasta, niin sitä ei sillä lailla sitä. Hei, juu, kyllä musta tuntuu, että joku 400-500 saattaa olla aika oikea raha, koska mä muistan, että Vuoren Eki oli kerran mukana keikalla ja saatiin, että hän sai 800 ja sitten se vippasi taksirahat, kun tultiin stadiin. Joo. Et sitä luokkaa se oli jo. Joo. Joo. Eli ei luokkaa. Kuitenkaan paljon. Ei paljon. Joo. Että se oli enemmän harrastuksesta. Se oli enemmän harrastuksesta. Joo. Mutta kuitenkin ei niin kuin ilmaiseksi, että sitten ei niin kuin sillä lailla suoranaisesti poljettu ammattimiesten hintoja, vaan kyllä aina pyrittiin siihen, että otettiin rahaa niin, että ei. Täytyy kuitenkin aina muistaa, että se oli toiselle työ. Täytyy aina muistaa. No mitäs, oot sä keikkaillut ihan viime vuosiin asti? No kuule, sitten kun mä Innasenmaralta lopetin, niin se oli sitten semmoista pientä keikkaa, en kyllä enää muista niitäkään bändejä. Se mä muistan, että se oli hyvä laulaja Andrea Nuvinci kerran silloin, kun hän tuli Suomeen. Meni sitten pizzerian omistajaksi Lappeenrantaan. Ai, tämä Adriano. Hän niin kuin silloin aloitti ja me oltiin aika paljon hänen kanssaan keikolla. Tytöt ihastukaa alueesti. Mutta siihen tuli sitten semmoinen, että kun tämä Innasen Mara siirtyi vähän enemmän tänne populaarimusiikin puolella, niin sitten pari kaveria sanoi, että mitäs jos otettaisiin kvartetilla näin. Ja aloitin sitten taas näin ja sitten soitin niin kuin omalla nimellä kvartettia ja kvintettiä aika monta vuotta. Silloin soitettiin Anna Venulla monta vuotta ja se oli aika kiva swingbändi, semmoinen pikkuinen swingbändi. Ketäs teiltä soitti siinä? Siinä oli Majanderin Hessu soitti vibraa ja hanuria ja Muolivi Kivinom soitti bassoa ja viulua. Tangot saatiin aika kivaksi. Ja Kalle Henriksen soitti tenoria ja klaneettaa ja niin ja sitten minä. Siinä muita on. Niin. Sitten oli joku Sinikka Lehtevä oli aika kauan mukana. Ulla Nordin oli yhden tytön nimi. Mitähän niitä vielä oli. Niitä oli kaiken näköisiä. Se oli semmoista aikaa, mutta sitten mä lopetin taas. Kun työ niin kun rupesi painaa päälle niin, että ei oikein voi. Mut sitten Rick Wallstein kerran soitti ja sanoi, että se oli joskus 60-luvun alkupuolella. Että voisinko mä tulla, oli joku keikka. Taisi olla hankkeen keikkoja ja olivat kauan miettineet sinne, voiko ne tämmöiselle vanhalle papalle soittaa. Koska mä olin sitten, tämä kertomatta tässä vaiheessa, oli myöskin semmoinen bändi kuin Eddie Speedwormers, joka soitti tämmöistä vanhaa japsia ja mehän oltiin siihen aikaan aika hyvää bändiä. Niin he olivat sitten tätä levyä kuunnelleet DDT:ssä ja ajattelin, että voi kun saisi ton album mukaan. Niinhän mä sitten taas rapsahdin mukaan. Ja mä olin sitten DDT:n kanssa aika kauan, koska sit oli kuitenkin työ tuli sitten niin kovaksi, että oli pakko kyllä lopettaa. Joo. No sitten mä olin kauhean monta vuotta taas. Soittamatta. Mä myin rummut ja kaikki, ettei ollut mitään. Ai sä myit kaikki? Joo, vaimo kyllä varoitti, että älä nyt. Joo, että autotalle laitetaan tyhjäksi. Niin. Ja miten ollakaan, niin
täällä Fatserin toiminnassa on semmoinen yhdistys, henkilöstöyhdistys kuin CAFA. Mm. Siellä on erilaisia jaostoja, siellä on ihan, mitä mä sanoisin, eri urheilulajeja ja sitten myöskin tätä kulttuuripuolta, siellä on myöskin musiikkijaostoja. Ne sitten taas pyysivät mua mukaan, mä sanoin, että en minä voi tulla, että mulla ei ole edes rumpuakaan. Ne sitten CAFA osti mulle rummut, eli siis CAFA osti itselleen rummut, että pääsin mukaan. Ja siellä mä nyt sitten oman sitä musiikkijaosta, vaikka mä oon edelleen eläkeläinen, niin oon mä sitä vetänyt vielä, mutta ajattelin, että olisikohan nyt syytä niin kuin vähitellen luopua. Ja sitten samanaikaisesti sitten tämä Risto Hämeenanttila, mehän hänen kanssaan silloin lapsena nuorena soitimme paljonkin yhdessä, niin hän sitten taas olivat kerran rumpalia vailla ja mä sanoin, että ei mulla ole rumpuja. Siellä oli niinku rummut paikallaan ja menin sinne sitten ja sitten hän kyseli, että eikö sä nyt vois aloittaa oikein tosissaan, koska oli vähän ongelmia tämän silloin sen rumpalin kanssa. Ja niin mä sitten tein, että mä ostin vanhat Slingerlandit ja taas aloitin. Mutta se on nyt jäänyt kuitenkin ihan näin, että se on silloin tällöin. Ja joo, että ei mitään niinku ihan vakituista. Ei. Joo. Eihän me varsinaisesti keikolla käydä myöskään. Elikkä se soitat... No nyt pikkusen me käydään keikolla, niin kuin ne oltiin tuolla Espan lavalla, mutta siis tämmöistä, että se on ihan... Elikkä sä oot Feet Wall myös? Joo, kyllä. Joo. Teillä on ihan semmoista mukavaa musiikkia. Aika semmoista, sanoisinko, hauskaa. Niin. Mutta siinä on tietenkin omat... Sinun ekin seppä rupeaa olemaan aika luonnoskunnassa, vaikka nyt on vähän parempia. Joo. Mulla nivellet ei oikein tuppaa toimia, että jos on oikein kovia tempoja, niin ei meillä pysy perässä. Ja kaikkea tämmöistä, mutta muuten on hauskaa. Sehän on oikeastaan aika kivaa. Joo. Just lopetella noin hissun kissun. Mm. No mitäs kauan se meinaat yleensä soittaa? En mä sitä osaa sanoa. Ilmeisesti kuitenkin niin tämmöiset ruumiilliset viat sitten tulee niin paljon eteen, että ei pysty. Kato, jos ei kädet toimi eikä jalat, niin ei sille sitten mitään. No ei silloin voi mitään sitten tietenkin. Et näin mä nyt oon ajatellut. No mites, oot sä esiintynyt yleensä muualla kuin Suomessa? Oot sä käynyt missään ulkomailla esiintymässä? En oo käynyt. Et oo? Mä nimittäin just ennen kuin DDT niin kun löi läpi se meidän ensimmäinen levy, DDT-levy, en tiedä, onko se koskaan kuullutkaan semmoista kuin Killer Rag. Eli Isotalon Antti ja Rannanjärvi. Ja sitten siinä oli joku toinen biisi, oli se Close and Walk with Thee, oli toisella paljon. Niin sehän meni niin kun noihin silloisten listojen sinne kärkipäähän. Joo. Siis aika hämmästyttävä, että siihen aikaan saattoi tämmöinen jazzmusiikki mennä sinne. Joo, mä muistan, mä oon nimittäin joskus 70-luvun alussa, kun mä oon 70 kirjoittanut ylioppilaaksi, niin aika paljon silloin DDT esiintyi kaikissa noissa osakuntapaikoissa. Joo, kyllä joo. Joo, soitettiin. Ja mä tykkäsin. Joo, kyllä. Joo, niin sitten DDT:stä tuli sitten vähän niin kuin nimiä, mutta mä olin sitten jo pois, että ne ulkomaan keikat sitten jäi niin kuin sivuun. Joo. No, mitä sä oot kotimaisilla festareilla esiintynyt? Missään bändissä? Silloin kun oli aktiivinen, niin ei ollut oikeastaan näitä festareita vielä. Joo. No, Pori rupesi olemaan. Silloin se oli ainoa, mutta siellä mä oon ollut vaan kyllä kuuntelemassa, että mä oon. Mä oon jossain kai Feet Formessien kanssa jossain pikkuinen. Taisi olla Karjala tai Tammisaarassa jotain tämmöinen, mutta ei yleisesti ole. Joo. Ei kesä oikein niin... Kaikki, ei jotka eivät aktiivimuusikoita, niin haluu mennä mökille. Kuule, ei sitä enää oikein mielellään kesää.
Joo. Saa kuitenkin katsoa auringonlaskua sinne joen pintaan. Kyllä se on kivampaa. Joo. Voi laittaa yhden hyvän levyn soimaan. Aktiivisesti edelleen kerään levyjä. Joo. Ja olen parin tämmöisen amerikkalaisen levykerhon jäsen. Ja kaikkia tommoset kyllä mä niin kuuntelen ja seuraan. Joo. Luen ja niin edelleen, mutta kyllä se on jo vähäiseksi tämä omaisuutta. Mm. No mitä sä ajattelet yleensä suomalaisen jatsin tulevaisuudesta? Se on fantastisen kiva. Se on fantastisen kiva, koska jos me ajatellaan silloin kun minä aloitin, niin eihän kukaan saanut oikein periaatteessa oppia mistään. Mm. Kun ajattelee mitä tänään on tarjolla, niin kyllähän tämän päivän nuoret muusikot, niin onhan niiden lähtökohdat ihan erilaiset. Joo. Ihan erilaiset. Se vaan sitten on, että löydetäänkö se syke sitten aina, se mitä mä niin olen hakenut takaa. Mm. Löytyykö se sitten, niin se on sitten tietenkin niistä ihmisistä kiinni. No joo, hyvin paljon tietenkin. Mutta mitä sä luulet, peruskoulutushan on kiva. Joo, löytyykö niille työtilaisuuksia sun mielestä? Joo. Mä ilmeisesti kuitenkin, että jos puhtaasti jatsia soittaville, niin ei niitä niin kauheasti. Mm. Mutta semmoinen, joka on osannut nämä molemmat yhdistää, että soittaa sitten. Mutta nyt siinä on tietenkin verrattuna siihen, taas meidän aikaan on hyvin, että tanssipaikalla sai soittaa sitä swingia. Joo. Se oli niin kuin hyväksyttyä musiikkia sodan jälkeen. Mutta semmoistahan ei tänään ole. Mm. Mä muistan esimerkiksi silloin niinkin myöhään kuin 63, kun olettiin tällä kvartetilla tuolla Lannanvennulla, niin ilmeisesti se oli 2 tangoa illassa. Muuten se oli kyllä ihan swingia. Joo, tätä mun pitikin kysyä sulta justiinsa, että miten suuri osuus on. Niin kun. Se oli kyllä, kyllähän kaikki siis nämä vanhat niin muistaa sen sodan jälkeisen ajan, että mietty kyllä koko Etelä-Suomi ja Kymenlaakso ja kaikki tämä eteläiset alueet Tamperetta myöten, niin olihan se ihan pelkkää swingia. Joo. Sitten taas jos mentiin vähän pidemmälle, niin saattoi olla, mutta ei sielläkään ollut vielä siihen aikaan heti sodan jälkeen niin kauhean rankkaa se tangon buumi, kun se sitten myöhemmin muodostui. No sen mä oon vaan kuullut, että Pohjanmaalla sanottiin, että soita tangoa. Siellä ei uskalla, että soittaa muuta. Joo. Kyllähän olisi aika mielenkiintoista kuitenkin, kun on saanut niin kuin kurkistaa tuonne, vaikka ei niin kuin se ollut ammattina tämä viihdemusiikki, niin on saanut kurkistaa sinne niin kuin estraadin taakse. Niin. Eli se elämä, mitä oli ravintoloissa, mitä oli todella jossain tämmöisen kvante-estraadin takana. Oltiin DDT:n kanssa, soitettiin messuhallis Ludden kanssa, esimerkiksi Lapsan puhelimani Suomessa. Ja tämmöisiä tilaisuuksia, niin onhan ne antanut paljon. Mm. Onhan ne, samoin on antanut se, että on kiertänyt Suomea. Että on nähnyt muutakin kuin Helsingin. Niin, ja siis kuinka erityyppisiä ihmiset ovat sen, kun ajattelee tätä karjalaista vilkkaa, tätä elämän pursuomaa, tätä, ja sitten mennään tuonne länteenpäin, sitä juroutta. Ja ainakin silloin ihmiset oli tämmöisiä, en tiedä, tänäänhän me olemme samaistuneet aika paljon. Joo, ja aika paljon ihmiset sekoittuneet ympäri maata. Totta. Joo. Kyllä se on, ja sitten oli kauhean hyvä myöskin tämä eräs vaihe, kun soitti noissa kapakoissa, niin huomasi sen, joka meiltä monelta vanhalta swingin ja jatsin soittajalta on huomannut, että mikä on se suomalainen poljento. Kyllä se on se kalja ja se humppa ei siinä pirukana. Mutta onneksi nyt sitten löytyy vähän muuta. Joo. Kyllä se on näin. Se täytyy, se on hyväksyttävää. No se on tää suuren yleisön. Se on. Suomalainen mentaliteetti on semmoinen, niin se on semmoinen. No. Mm. Ja mitäpä sitä muuttamaan. No niin.
Kiitos Alpo. Ihan oikein hyvä jutella sinun kanssasi.